Hei, mun nimeni on Päivi Meri ja tässä on mun haastattelutehtävä tähän systeeminen perhetyökurssille. Ja mä haastattelin Karoliina Kajanderia, joka toimii sosiaaliohjaajana 4 astetta nimisessä yrityksessä. Eli se on yksityinen yritys, joka tarjoaa palveluita muun muassa hyvinvointialueille. Ja mitä hyötyä olet todennut systeemisen työotteen tuoneen perheille? Karolina mainitsi, että perheiden on jollain tavalla ehkä helpompi nähdä niitä onnistumisia, kun jäseniä ei tarvitse nähdä yksilöinä, vaan kaikkia ne vaikuttaa kaikkeen. Eli nähdään se kokonaiskuva paremmin. Hän kertoi semmoisen esimerkin, että jos on vaikka perheessä päiväkoti-ikäinen lapsi, jolla on jonkinlaisia käytöshäiriöitä, niin ei tule semmoista syyllistävää otetta siihen työhön, että siinä lapsessa on jotain vikaa tai vanhemmissa jotain vikaa, vaan se voi olla joku pieni arjen arkirutiini, mitä muuttamalla toimivampaan suuntaan, niin voi auttaa siihen lapsen käytöshäiriön nopeastikin. Ja mikä on ollut sitten tämmöisessä systeemisessä työotteessa onnistunutta ja mikä haastavaa? Karolina sanoi, että onnistumisia nähdään paremmin ja haastavassa tilanteessa tämmöinen systeeminen työote tuo struktuuria siihen arkeen. Ja vanhemmat huomaa niitä muutoksia itse paljon paremmin ja se on jollain tavalla palkitsevaa, kun huomaa, että se perhe onnistuu tekemään itse niitä muutoksia sinne parempaan päin. Ja sitten kun ei tarvitse olla mikään iso asia, vaan hyvin pienikin asia, kun muuttuu, niin se lapsen käytös muuttuu. Mutta haasteita on sitten tietysti tuonut aikataululliset asiat, koska moniammatillinen henkilöstö, kun pitäisi saada saman pöydän ääreen, niin voi olla haasteita sitten siinä, miten aikataulut sopii yhteen. Ja sitten joskus hän sanoi, että kun siinä on paljon erilaisia ammattilaisia saman pöydän ääressä, niin voi tulla näkemyksellisiä eroja, että joku toinen näkee sen tilanteen eri tavalla kuin toinen ja sitten koetaan, että jotkut keinot olisi parempia kuin toiset, niin siitä voi tulla sitten semmoista jonkinlaista haastetta. Ja monesti on sitten tämmöinen vanhempi, joka saattaa hidastaa, ja jos ei vanhempi näe tätä systeemisen työotteen hyötyjä, niin se voi tehdä paljonkin hidastusta sitten siihen työn etenemiseen. Ja sitten jos yritetään saada hirveän paljon henkilöitä, vaikka samaan palaveriin, ja useinhan nämä tapaamiset on perheen kotona, se voi perheestä tuntua todella ahdistavalta, jos sinne vaikka 10 henkilöä pitäisi saada heidän kotiin samaan aikaan. Ja sitten se, että jos siinä perheessä on hirveän paljon haasteita, niin priorisointi saattaa olla hankalaa, että mistä se kannattaisi lähteä sitten sitä vyyhtiä purkamaan. Ja sitten kun kysyin, että miten kehittäisit työotetta systeemiseen suuntaan edelleen, niin hän ei oikein ehkä osannut tähän sanoa. Hän sanoi, että on aika uusi juttu vielä heillekin, mutta että hän koki, että voisi olla ehkä yhtenäisempiä työohjeita, että ei heillä ainakaan oikein ole sillä tavalla vielä minkälaisia työohjeita systeemiseen niin kuin perhetyöhön. Ja sitten hän toivoi, että olisi jotain semmoista koulutusta. Hän koki, että varmaan hyvinvointialueella onkin, mutta heille ei ainakaan vielä ole tullut mitään koulutusta tähän teemaan liittyen. Kiitos.